näin on taisteltu Black Boxissa lauantai-iltana. Klassikko OLS-ottelu, klassikko kolmannen erän maaleilla vielä johdon voiton sitten lukemin 4-2. Holssista Veeti Koivisto. Veeti, aloitetaan tästä sun hienosta orastavasta urasta. Viime kaudella vielä iskit kauheat tehot Suomi-sarjassa Sastamalo Kingsissä, ja Sastamalo Kings on henkilökohtainen suosikkisarja Suomi-sarjassa. Olisitko silloin uskonut, että pelaat liikaa ja vielä ihan miehekkäästi tuo kamppailet maajoukkueen miehiä vastaan? No siis rehellisesti silloin kun tuo meidän pääkoutsi Lämsä Jani soitteli mulle viime kauden marraskuussa, niin soitteli ekaa kertaa, niin tulihan se puskista se puhelu. Ei ollut niinku mitään, niinku, en ajatellut yhtään, että olisi edes niinku kiinnostusta liikatasolle, mutta en tiedä, näköjään näki potentiaalin tässä, ja kyllä mä oon mun mielestä tuonut ihan hyvin oman juttuni tähän mukaan. Tänään se ei vaan riittänyt. Niin. Siellä hienot tehot ja Sastamolossa pelannut, ja pelasit viime kaudella semmoittenkin pelimiehen kanssa kuin Matti Vapaniemi. Mitäs Vapasta sanomista sulla? No, Masa Vapa, niin on mukava jätkä ja en tiedä, ilmeisesti teidänkin tuttuja. Toi meille viime kaudella hyvää kokemusta. Se on iso poissaolo, kun nyt lähti Porin takaisin, niin kuin, ettei enää pelaa Kemissä. Se oli hyvä pelimies ja hyvä jätkä kanssa totta kai. Tässä ennen kuin mennään matsiin, niin on mahdollisuus lähettää terveisiä sinne Kemiin ja Sastamoloon. Ja siellähän on uudet hallit ja kauhea pöhinä, niin minkälaisia terveisiä Sastamolo-faneille laitat? No eiköhän niillä on huomenna kauhean vaus kotona, niin menkähän kaikki kemiläiset katsoa. Se Sastis ottaa avauspisteet sieltä. No niin, sitä me toivotaan. Mennään Veeti tähän matsiin. Kaksi erää, 2-2 ja todella tasasta. Klassikilla aikamoinen rumpu ja jouduitte aika paljon kyykkiin ja puolustaa, mutta miehekkäästi sehän ei tietenkään lämmitä, kun tappio tuli ja sisupuukkoja ei jaeta, mutta se, että niin, antaako toi uskoa teidän tekemiseen, että ennakkospekuloinneissa joku on veikkaillut, että kauhean korkealla on, mutta mun mielestä erittäin hyvää taistelua ja vastaiskujoukkue. No kyllä me ollaan itse asiassa tietty koko ajan, että me ollaan kesästä asti koottu hyvää henkeä. Meillä oli nyt hyvä kauhea avaus, oli viime viikonloppuna Kastellissa, siellä oli hyvin porukkaa. Pelattiin hyvin, tuotiin se samanlainen hyvä peli ja ennen kaikkea hyvä fiilis tänne. Meillä oli vähän tietenkin nyt kun vieras peli, niin saako sitä fiilistä mukaan, mutta me saatiin se hyvin, mutta sisupuukko, klassinen sisupuukko. Mutta terveiset haluan lähettää pihaan Jussille, että on jossain F-liigan ennakossa sanoi, että Olssi ei tullut yhtään vahvistuksia tai muuta vastaavaa, niin tekee sitten jatkossa niin kotityöt kunnolla. Hei, me tunnetaan Pihan Jussi hyvin, niin me laitetaan terveiset ihan täällä sitten sisäisestikin. Teillä Riku Panuma, erinomainen matsi tänään maalissa ja olisi voinut olla numerot erilaiset, mutta loistava ottelu hältä. Joo, Panu on sillä on ollut vähän hankala tuossa, kun meillä niin sanotusti viime kauan ykkösveskari, niin mä en itse laittaisi sarjan top 5 veskareihin ihan helposti, niin sillä on ollut vähän hankaluuksia, että ei ole kato päässyt pelille, kun siinä ei edessä ollut niin hyvä palanen, mutta sillä annettiin näytön paikka ansaitusti viime viikon sunnuntaina, voitettiin peli, niin hän jatkoi tänään, en tiedä miten huomenna, pelasi tänään erittäin hyvin. No niin, ei mitään, kiitos sulle Veeti ja oikein paljon tsemppiä jatkosarjaa ja sitten jatketaan Konsta Tykkyläisen kanssa Klassikista. Kovan päivätyön sai Classic tänään tehdä, että 3 pistettä jäi Black Boxiin. Kyllä näin on, että tiukka oli vääntö ihan loppuun asti, että hyvä, että tällä kertaa saatiin kairattua nuo pisteet, että ei ollut ihan helppo tänään, mutta täytyy sanoa, että ei ollut kyllä huono vastustajakaan tänään, että pelasi hyviä, mitä on ymmärtänyt, niin aloittanut kauden ihan raikkaasti, niin se kyllä näkyy ja ei tehnyt meidän pelistä helppoa, että ilman muuta hyvä, että saatiin 3 pistettä. Sulla erittäin tehokas kauden alku ja tänään vielä sitten kruunasi hattutemppuun 3 maalia ja hieno kultainen hattukin siitä muistoksi. Mistäs moinen suonenveto vai voidaanko sitä myös suonenvetona pitää, kun äijä iskee paikoista maaleja? En tiedä. Voi olla, että on jotain suonenvetoakin, mutta viime pelissä tuli myös 3 maalia, niin en olisi ihan uskonut, että saman tien uudestaan tulee vähän vitsailisillä tuossa, mutta
mutta joo, ihan kiva. No ihan varmasti maistuu tuplahattutemput tohon ja tietenkin oot varmaan siinä ryhmässä, joista sitten aletaan kaavailemaan niitä maajoukkuepelaajakin kisoihin, niin ihan kovia näyttöjä sitten ihan sinne Jussilan suuntaankin. Se on tavoitteena tietysti, pelataan niin hyvin kuin ikinä osataan. No niin, näistä on hyvä jatkaa. Täällä on numerot on 4-2, mutta kaksi tyytyväistä pelaajaa, niin siirretään sinne Hannulan Pekalle selostamoon. Pekka laittaa sieltä homman pakettiin. Kiitos. No niin, täytyyhän se kai sitten vielä pakettiin pistää, vaikka